Joo, tommosen riejuremonttini kaasari sai irti. Mutta paras tapa laittaa tämä takaisin. Tää on niin tiukkaa ja kovaa tämä. Niin kuuma ilman puhaltimella lämmittää vähän. Ei muutako paikalle. Joo, noin helposti meni. Sitten jos joku miettii näitä putkia, niin tuossa on öljypumpulle tuo kytkivajeri tulee tuonne sammaan tuo kaulan kanssa. Ja alempi menee suoraan alempaan pyttyyn ja tuosta ylempi ylempään. Joo, tuolla on ylivuotoputki. Se menee tuonne kiinni. Tuolla on tuo kiinnike. Tuossa on moottorille. Tuolla. Tuonne tulee ryyppy. Tuonne taakse. Ryypyvajeri ja tuohon tietenkin kaasuvajeri. Sama tälle. Tämä kytki vajeri tähän. No tuollahan nurkassa tämä tulee tähän sammaan. Sitten tämä ryypyn vajeri tänne. Neula, kaasuvajeri ja oikein päin. Alempi tuohon, ylempi tuohon. Tässä on tämmöiset vittumaiset nämä. Noin. Nämä puristetaan vaan kiinni. Noin. No niin, siinä on perusvehkeet. Pensaletku sitten tuonne taakse. Päivitetään vähän näitä osia tuon pojan moppuun. Kytkivajeri, kahavat. No, se oli tuo vaihtan jutun magneetokopaan. Joo, tähän pitäisi kuulemma tämmönen pikakaasu. Mulla on se tuolla. Mutta tästähän mä joudun ottaa vajeri. Neulat ja nämä pois. Ja liittään sen tänne öljypumpulle menevään systeemiin. Eli tämä vajeri vaihdetaan tuohon pikakaasuun. Joo. Pikkusen joudutaan kikkaille, mutta tällä saatiin tuonne taaempaan reikään. Tähän vielä se rulla. Mutta aika pitkä vajeri. Tuossa on jatko sitten ja tuo nyt ihan päällä. No katsotaan miten saa. Totta kai se lähti tuolta kaasarin vajeri irti ja tuo möhkäli tipahti. Joo, ei muuta laitetaanhan uudelleen paikalla. No niin, eli pikakaasuvajeri tuossa, kaasarivajeri ja öljypumpuvajeri. Me laitetaan yhteen ja katsotaan. Niin, nyt tuossa öljypumpu, tätä kannattaa muuten putsata. Tää oli täynnä paskaa, vaikka tässä on suojat. Öljypumpuvajeri kiinni.
sitten koho, eli kaasari ja se pikakaasu. No niin, ei muuta laitetaanpa paikalle ja kohtetaan säätää jotenkin. Niin, se olisi paikallaan. Mun toimii. Siinä hyvin menee. Öljypumppu ottaa öljyä. Pikakaasu. Joo, siinä on melko löysät ketjut. Sitä on jatkettu, kun on niin iso ja pieni eessä, niin helpompi vaihtaa tuo etuna ja kiristetään vähän vielä takarengasta. Ja sitä joutuu löystää, ei se aivan 11 sitä höppää. 13, niin ei se aivan riitä. Sinnehän se lupsahti, kun vanhaa emäntä. Joo, siinä on pitkin vajeri, kaasuvajeri, pari kaasuakin, mistä osia, pitkin ja kaasuvipu. Joo, siinä on uudet vivut ja tuo pikakaasu. No se on vähän erikoisen näköinen. Piti tuokin maalata mustaksi, ettei se näytä siniseltä. Mutta joo, sillain toimii. Ei muuta kuin testiä.